Elokuva- ja TV-koulutuksessa voit perehtyä elokuva- ja TV-työn osa-alueisiin ja ammattikuviin. Mihin ETV-linja antaa valmiudet tulevaisuutta ajatellen? No ETV-linja antaa erimielisen hyvät lähtökohdat niin jatko-opiskelulle ja miksei suoraan työelämäänkin. Mistä ETV-linjan opetus koostuu? No aika kattavasti kaikesta, mitä elokuvan tekijän ja TV-tuotannon tekijän pitää tietää ja osata. Mitä olet hyötynyt Voijomaan vuodesta? No kyllä tämän vuoden jälkeen on taas kokemuksia, tietoja ja taitoa rikkaampi. Opetus on jaettu 3 osa-alueeseen koostuen elokuva-ilmaisun teoriasta, tekniikasta ja ryhmätyöskentelystä. Opetus sisältää esimerkiksi musiikkivideon tekoa, jossa opiskelijat pääsevät ohjaamaan, lavastamaan ja tuottamaan.